Suomi-reissulla vähän. Mitäkin? Niin se, kyllä mä muistan. Ari muistaa. Mä muistan. Makiainen kuuluu. Mä mietin yksi päivä, mikä vittu mulla kolisee tässä ovessa. Just niin tuo elementti pohjaani koko ajan. Mä katsoin, se veti ihan vitulla siellä liikerataa katsoin. Niin ja se on vielä suorittu keskiääneksi, että sen ei kuulu liikkua. Nää kaksi vettä keskiääneksi nammidiksi. Tuohan se liikkuu kaikista eniten. Niin. Paljastus. Lukee johossa CCA. Täällähän luki MTS. Niin luki siinä. Ai vitsit! Teppa-salaisuuksia. Täälläkin lukee. Kato. Voi vittu se. Täälläkin on. Niin jo. Ai saakeli. Ai saa. Jäin kiinni. Voi pitää mennä. Oho. Slow and slow. Sehän pesi. Mitä vittua täällä ei saa kuvata? Onko säätää vaan potentiaali? 13.8. Joo, voi säätää. 15.7. On se pultattu lattia. Älä sä viimeksi sanoa mulle. Kyllä sen kuuttaan peli. Tuli Kiinalla. Tulee kaappari oveen. Jää tästä lukoon. Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you.
Joku Max Boomin auto meni tuolla, kato. Nyt kun nähdään, ne luki isolla kyleessä, että Max Boom.